Kirjan lohta sitten 8. No niin, nämä numerot on tänne ja on tähän helppo löytää. Taistettu kirjolohi. No niin, kiitos, niin se on. Luukku kiinni. Pane ateria nyt uuniin. Tää on se uuni. Näin keskiin panna tänne ja se on pantu siihen ja sitten uuniin. Aterian valmistus on aloitettu. Ilmoitan sinulle, kun ateria on valmis. Kiitos. Se on puoli tuntia tästä hyvin tarkastaa.